Me ollaan täällä Nuuksion Siikarannassa tulossa UF Trail Tour Finlandin 5. osakilpailu, eli Nuuksio Classic Trail Marathon. Tämä on 3. kerta nyt, kun Nuuksiossa juostaa. Täällä on varmaan kovin line-up, niin kuin mitä tulee olemaan missään kisassa, tai ainakin yksi kovimmista. Ja onhan tämä niin kuin tapahtumana tai kisana kaikkein isoin, että niin kuin osanottajamäärältään, että maratonilla 450 osallistujaa. Vaikka tämä on polkumaraton, niin tämä on kuitenkin hyvin perinteinen maraton, että kyllä se viimeisellä kympillä 30 jälkeen ratkaisut sitten tehdään, että malttaa sinne asti juosta, niin toivottavasti tulee selkeä vastaan. No toi pallas, että meni vähän penki alle, että siellä tuli se eksyminen ja muutenkin, niin oli ehkä vähän liian kova alkuvauhti, niin oli sitten kroppa aika tukossa, että sen takia tänään niin tuossa alussa niin kyllä pitää malttaa, että sykkeet pysyy riittävän alhaalla. Polkujuoksu on aina arvaamaton ja pitkä matka, niin se pitää juosta maaliin ja sitten nähdään mikä on sijoitus ja tila. Hietola Jenne tosissaan kärjessä, mä tällä hetkellä kakkosena, mutta sitten niin kuin Ansio Henri, joka on tänään mukana voittamalla täällä tai olemalla kakkonen, ja jos Vaarojen maratonilla lähtee pärjää siellä hyvin, niin voi viedä koko potin niin kuin mun ja Janne nenä edestä, et en mä oikein sitä jaksa ajata. Lähdetään ihan tätä kisaa niin kuin yksittäisenä kisana kilpailemaan. Tällaista kuusikkokorpea, sitten tullaan pientä avokalliopätkää. Sitten tuossa 11 kilometrin kohdalla on Suulvallan laskettelurinne, jossa noustaan kisan isoin nousu. Siellä on myös juomapiste. Sitten sen jälkeen alkaa tällainen vähän erämaisempi osuus, jossa ei ole oikeastaan teitäkään lähistöllä. Ja siellä on myös pitkiä lammenrantaosuuksia, järvenrantoja, karuja kallioita, ihan pieniä polkuja. Mahtava reitti, mahtava sää. Kohta tulee kyllä lämmin. Musta tuota mukavaa. Lämmintä on. Oikein. Ei oo kuin alle minuutti. Vähän kyllä harmittaa, mutta elämä on. Mä en ymmärrä, me eksyttiin. Siis ei vaan nähty niitä merkkejä. Sitten nyt kuitenkin tämän Trail Cupin näkökulmasta niin on parempi keskittyä tuohon Vaarojen maratoniin. Ja tein tämmöisen 26 kilsan pitkän lenkin. Vaikka pahalta tuntui, että olin sitten mennä siinä jossa olla, niin sitten päätin siinä, kun tulla siihen 35 kilsan kohtaan ja selkeisin tulla näin hyvälle tiepätkälle alamäkeen rullaan, että siinä sitten itsemurhaisku kamikatsena liikkeelle ja siitä vaan väkisin liikkeelle, ja aika ikävällä se on, kun tuntui loppukiri kun lähtee, niin 300 metriä siitä ja kramppas takareisi, niin sit mietit, kirosin vaikka voi jumaa kautta ja vilkaisi, että no hero tulee. Ja mun asia Anne karkas sen verran kauas, että siihen vauhtiin ei ollut mitään asiaa, ja siinä sitten aika pian kilometrin jälkeen niin Janne oli karannut jo edessä eikä sitä näkynyt, ja Janne ja Jussi ei näkynyt takana päinkään. Mahtava kisa kaikin puolin. Siis mä en suoraan sanottuna olisi uskonut siihen, että mä voisin kolmanneksi tulla tässä seurassa. No, kisa meni aika lailla niin kuin odotinkin, että alku oli rauhallinen ja iteltä, ja siinä porukka lähti kyllä tosi kovaa. Että lähin juokseen ihan omaa juoksua, katteli sykkeitä ja niin pidin maltoin siinä, ja sitten pikkuhiljaa porukkaa tuli vastaan. Ja tällä kertaa osasin jakaa voimani oikein, niin kuin päätin alussa, että nyt en lähde hulluttelemaan tänään. Niin sitten. 4. päivä lokakuuta Kolilla Vaarojen maraton. Siellä sitten katsotaan, kuka on Suomen kovin polkujuoksija 2014.